terve. Tän Texture Airsoft täällä terve. Terve. Mä teen tänään teille pätkää, että miten te käytätte tätä. Lippaan lataa ja 100 BB-kuulaa menee tänne. Ja niin, jos te ihmettelette, tässä on sitä jousta, niin nyt on jousi ja kun pitää painaa tää alas, sit painat tuota nappia, niin se menee silleen. Niin. Elikkä lippaa lataa ja ihan simppeli juttu, painat tämän alas, niin täältä tulee kuulia. Mitä mä nyt saatan, että tää tulee. Noin, eli 100 kuulaa menee tänne ja tässä on varmaan 20. Koska syvä sitä, mutta niin. Katos tää. Ja nyt mä näytän teille, miten te lataatte tän. Joko te voitte käyttää tällaista Diablon kuulia. Tämmönen. Mutta tämä en suosittele, koska ne saattaa levitä ympäri ja ämpäri. Niin sen takia mä otin Diablon kuulat ja siirsin ne tällaiseen. Eli avaat pienen korkin. Tälleen. Sitten kaavataan. Tässä on tämä. Avaat sen. Sitten sä laitat. Sitten sulla on tämä auki. Noin. Se on kiinni. Laitat kiinni. Sitten se on taas ready. Lukittu. Avaa konni ja laitan nää 4 takas. No, nyt mä oon valmis sotimaan. Ja kommenttakaa, reitatkaa, subscribeatkaa, favoritetkaa ja moido!